Tämä harjoitus vapauttaa jännitystä ja auttaa rentoutumaan. Istu tuolilla, selkä tuettuna ja sulje silmäsi. Ja tunne kehosi vasten alustaa. Huomioi ne kohdat, jotka ovat tuettuna. Miltä iho niistä kohdista tuntuu? Miltä selkä, takareidet tai pakarat vasten tukea tuntuvat? Ja sitten huomioi kasvosi ja käsivartesi, jotka eivät ole tuettuna. Niissä on täysin erilainen tunne. Ne ehkä tuntuvat vapailta, viileiltä tai rennoilta. Suorista ryhtisi. Tunne jalkapohjat vasten lattiaa. Ja lähdetään nyt hengittämään. 3 laskien nenän kautta sisään. Pidä paussi laskien 3 ja hengitä ulos suun kautta rauhallisesti 6 laskien. Toista. Hengitä sisään laskien 3 nenän kautta. Pidä tauko laskien 3 ja hengitä ulos suun kautta laskien 6. Ja vielä. Hengitä nenän kautta sisään laskien 3 ja pidä paussi laskien 3. Ja hengitä ulos suun kautta laskien 6. Ja voit nyt pikkuhiljaa avata silmäsi ja orientoitua ympäristöösi. Ja voit tehdä tätä harjoitusta säännöllisesti vähintään 3 kertaa päivässä, niin huomaat kyllä muutoksen. Kiitos kun katsoit.